Arvoisa herra puhemies! Perussuomalaisten eduskuntaryhmän puolesta toivotan voimia ja siunausta Ilkka Kanervan, isänmaallisen ja ystävällisen herrasmiehen ja kansanpalvelijan, läheisille. Nyt siirryn päivän aiheeseen eli julkisen talouden suunnitelmaan. Huolemme pitäisi olla tässä salissa yhteinen. Miten tämän maan taloutta ja asioita hoidetaan? Valtion velka on jo nyt 130 miljardia ja ensi vuoden jälkeenkin ainakin 144. Vaalien jälkeen vaihtuu hallitus, jonka ongelmaksi olette jättämässä ennennäkemättömän suuren velkasalkun. Arvioiden mukaan velkaa olisi vuonna 2026 ainakin 165 miljardia. Hallitus on siirtänyt paljon menoja kehysten ulkopuolelle. Koronan ja Venäjän hyökkäyssodan vaikutusten takia tämä on osin perusteltua, mutta kehysmenettelyn uskottavuuden rapautumisesta on esitettävä huoli. Ja joka tapauksessa kehysten ulkopuolella oleva velka on velkaa siinä, missä muukin velka. Jostain on löydettävä myös aitoja säästöjä. Se, että hallitukset vuodesta 2009 asti ovat tehneet alijäämää, ei ole peruste jatkaa massiivista velanottoa. Taloutta on tasapainotettava. Muutamia esimerkkejä keinoista. Kallis ja tarpeeton oppivelvollisuusuudistus on peruttava. Kehitysapua on leikattava ja sitä on suunnattava uudelleen. Näitä varoja olisi syytä käyttää ukrainalaisten pakolaisten auttamiseen täällä Suomessa ja humanitaariseen apuun paikan päällä. Kehitysapu Venäjän toimia tukeviin maihin on syytä lopettaa välittömästi. Julkisen sektorin esimiestaitoihin pitää panostaa. On tutkimuksia, joiden mukaan huonolla johtajuudella menetetään jopa 10% yhteisöjen liikevaihdosta. Lisäksi OECD:n tutkimuksen mukaan Suomen olisi mahdollista saavuttaa nykyinen julkinen palvelutuotos teoreettisesti jopa 35% pienemmällä panostuksella. Käsittelyssä olevassa esityksessä on kannatettaviakin osia. Pidämme aivan oikeana panostettavia miljardeja maanpuolustukseen ja asevoimiin. Turvallisuudesta huolehtiminen on valtion perustehtävä, josta ei pidä enää yhtään tinkiä. Myös TKI-panostukset ovat oikeasuuntaisia. Uusia teknologioita ja innovaatioita kehittämällä saamme lisää vientituotteita myös vihreän siirtymän osalta. Arvoisa puhemies, meidän pitää irrottautua heti venäläisestä tuontienergiasta. Se on moraalisesti ainoa vaihtoehto. Nyt jos koskaan pitää panostaa kotimaisiin ja juuri nyt käytössä oleviin resursseihin. Meidän täytyy turvautua niin mittaviin turvealueisiin kuin metsiimmekin. Perussuomalaiset kannattaa toimia, joilla turvataan kotimainen energiaomavaraisuus. Nyt välittömästi olisi esimerkiksi luotava turveyrittäjille sellainen toimintaympäristö, että jo luvitetut turvealueet voitaisiin ottaa käyttöön. Niitä on noin 30 000 hehtaaria. Tässä tilanteessa myös ruokaomavaraisuuden merkitys kasvaa. Maatalouden kriisi on ratkaistava ja pellot täytyy pitää viljeltyinä, myös turvepellot, jotka tuottivat viime kesänä parhaan sadon. Vihreän siirtymän suhteen voimme aivan hyvin siirtää hiilineutraaliusustavoitetta vuoteen 2050, eli samalle viivalle käytännössä kaikkien muiden EU-maiden kanssa. Ei ole mitään perustetta, miksi me harjoitamme maailman kunnianhimoisinta ilmastopolitiikkaa, varsinkin kun kansalle ja erityisesti pienituloisille tulee siitä kohtuuttoman iso lasku. Me perussuomalaiset esitämme helpotuksia liikennepolttoaineiden verotukseen. Dieselajoneuvojen käyttövoimaverolle ei ole enää myöskään perusteita. Arvoisa hallitus, nyt korostatte ennätyskorkeita työllisyyslukuja, on todellisuus kuitenkin vähän toisenlainen. Tehtyjen työtuntien määrä on laskussa, vaikka työllisten määrä nousee. Tämä ei ole kestävää. Työllisyyspalveluiden siirto kunnille ei tuo pelastusta. Julkinen taloutemme ei tämän hallituksen politiikalla tule tervehtymään. Hallituksen työllisyystoimet, sote-uudistus, elpymispakettirahoitteiset hankkeet kasvattavat varmasti menoja. Sen me jokainen täällä tiedämme, mutta on äärimmäisen epävarmaa, saadaanko niiden avulla säästöjä tai kestävää kasvua. Arvoisa puhemies, mieleeni on jäänyt valtiovarainministerin lausahdus viime syksyltä, että nyt on jo otettu lasten säästöpossutkin käyttöön. Tuo oli tilanne ennen Venäjän sotaa. Nyt tilanne on pahempi.
Uskon, että meidän ei täytyisi turvautua lasten säästöpossuihin eikä jättää tuleville sukupolville ja hallituksille näin massiivista velkavuorta, jos vain toteuttaisimme perussuomalaisten vaihtoehdon ja laittaisimme asioita tärkeysjärjestykseen. Kiitoksia. Edustaja Sankelo, Kansallisen kokoomuksen.